No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mitä aiheena on, että mun viikonloppuval on nyt. Joo. Työpäivä jäi nyt vähän kesken, koska mulla on vähän kummallinen olo. Eli mulla ai tuntuu, että mulla kehoon tuli kuuma, jonka lisäksi mulla on vielä vähän kurkku ja nuha. Niin mä sain nyt sitten luvan mennä kotiin. Et. Juu. Täällä sitten vaan tallustellaan. Sitten. Että joo. Mitäs taitaa olla vähän niinku kipeänä. Joo. Eilen tää alko. Ai toispäivä. Niin eilen. Niin kuin toispäivä. Mut mä luulin, että se meni ohi. Koska ei mä enää tullu mitään, kun otin paprikapannun matnatolli. Se vähän se auto. Mut näköjäs se. Sitten tuli eilen illalla, sitten tuli takaisin, et joo. Kyllä, minä tallustelen nyt kotiin päin. Otan pienet tirsot ja sit varmaan pelaan leikkarii ja en striimii ja varmaan videoita. Siinä se menee mun sairastelu. Huomenna pitäis varmaan käydä kaupassa, vaikka onkin lunsassa. Mutta onneksi on maski päällä. Joo. Mä rupesin puhelemaan yhden kaverille, et mulla on vähän kummallinen olo, että sanoin, että nuhan on kurkkukipu ja vähän lämpöä olo. Sitten minä ikuumetta sen, että missä oli lämpöä, mut niin. Mut silti pääsin ennen takas kotiin. Joo. Kyllä. Huomenna ei kävely lenkkiä.
Joo. Mä yritän tehdä jossain vaiheessa sit toi laululiveitä. Suorittaneet lähimaa. Näin on hiljaista täällä keskustassa. Mutta joo, avioliitto on nyt tasan ja se on moro. Tilaa kanavani nimeltä Jonttu Loks, ei mitään muuta.